Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat Indesin. Kuulijat, käydään annettiko Mika Rautasen kanssa tällä videolla Revenion Groupia sijoituskohteena läpi. Sulta ilmestyi tänään aika paljonkin odotettu laaja raportti. Mä laitan linkin siihen alle, jos haluatte käydä itse raporttia lukemassa. Käydään tosiaan tällä videon läpi Revenion seuraavia askeleita yhdessä Centervojen kanssa. Mika, ihan ekana kysymyksenä. Revenion on tosi monelle tuttu yhtiö, niin miten sen sijoitusprofiili on muuttunut nyt, kun se käy kimppaan Centervojen kanssa? Joo, tämä oli pitkään odotettu yrityskauppa. Eli käytännössä aiemmin Revenio oli silmäsairauksien alueella hyvin tämmöinen niin kuin niche-peluri, globaali, mutta hyvin kapeassa nichessä ja siellä erinomainen yhtiö, eli silmänpaineen mittauksessa täysin ylivertainen tuote. Ja nyt tehtiin se loikka, millä laajennutaan ikään kuin silmäsairauksien alueella globaalisti merkittäväksi peluriksi laajemmin, eli on laajempi tuoteportfolio ja siellä on useampia tuotteita useammalla silmäsairauden alueella ja useampia kasvuaiheita, niin tämä oli se merkittävin muutos. Ja pitkään odotettu yrityskauppa, tosiaan nyt kun katsoo tätä kokonaisuutta, niin onhan tämä ihan älyttömän hyvä sijoituskeissi edelleen. Tästä on tosi vaikea löytää mitään niin kuin olennaisia heikkouksia. Tässä on erittäin kilpailukykyiset tuotteet todistetusti molemmilla. Tuoteportfolioita on juuri niin kuin uudistettu molemmat yhtiöt. Se näkyy myöskin luvuissa. Markkinoilla on todella vahvat rakenteelliset pitkän aikavälin kasvuajurit, väestön ikääntyminen ja niin edespäin. Tekee vuolasta kassavirtaa ja kannattavuutta, kasvua. Yhtiöllä on erinomainen träkki siitä, että allokoidaan pääomia toisaalta näihin yritysjärjestelyihin ja toisaalta sitten tuotekehityksen kautta uusiin pitkän aikavälin investointeihin. Ja sitten paketin päälle siellä on vielä niin kuin portfoliossa muutamia aika kiinnostavia pitkän aikavälin kasvuoptioita, kuten home-tuote, joissa on sitten pidemmän aikavälin potentiaalia. All in all, tämä on niin kuin edelleen poikkeuksellisen niin kuin vahva ja hyvä keissi. Sijoittajana pitää sitten vaan arvioida sitä, että niin kuin mikä se hintalappu sille on. Joo, se on korkea, mutta taas kerran kun katsoo eteenpäin, tässä tulee tuloskasvun päälle, niin nopeastihan ne korkeat arvostuskertoimet sieltä painuu. Puhutaan arvostuksesta vielä tarkemmin vaikka loppuun, mutta tämä oli se niin kuin kokonaisuus tässä, missä nyt mennään. Ja mieti, nämä rakennejärjestelyt, silloin kun aloitin Revenion seurannan, markkina-arvo 30 miljoonaa euroa, tänä päivänä 5,5 miljardia. Eli se muutosprosessi sieltä monialayhtiöistä, purettiin monialayhtiön rakenne, lähdettiin investoimaan Ikareen ja siellä uuteen tuoteportfolioon, rakennettiin siihen perusta kannattavaa kasvua ja sitten se kassavirta, investoitiin näihin muutamaan kehitysaiheon ja sitten pidettiin hyvin pitkään, niin kuin, että oltiin kurinalaisia siinä, että ei lähdetty tekemään sitä yrityskauppaa, vaikka oli kova paine siihen, vaan se tehtiin vasta sitten, kun löytyi sopiva kohde ja löytyi järkihintaan, niin mä sanoisin, että kyllä tässä niin kuin kärsivällisyys on palkittu, kun tuo Centervoi-kauppa löytyi. Kokonaisuudessaan niin kuin todella hieno tarina. Se nyt on tullut mainittua ja tässä vuosien varrella moneen kertaan, mutta kyllä tämä niin kuin on Suomen mittakaavassa melkein tämmöinen niin kuin yksisarvinen tarina. Niin. Ei nyt ihan sitä miljardin market cappia, mutta niin kuin Suomen mittakaavassa voisi melkein sanoa, että meidän pörssin yksisarvinen. Ehdottomasti ja siis ei varmaan kukaan ei loukkaannut, jos tätä kehuu yhdeksi pörssin parhaimmaksi niin kuin yhtiöksi parhaita sijoituskohteita viime vuosina oli yhtä kaikki. Kun aiemminhan toi pelkkä niin kuin vanha Revenio, niin kuin näkee sun ennusteet osu yleensä melkein niin kuin sentilleen, niin hyvin vakaa kasvaja. Niin nyt kun siinä tulee tämä Centervoi käytännössä toiseksi puolikkaaksi, niin miten muuttuu tämän Revenion niin kuin vakaan kasvun kulma käydä ylöspäin? Joo, mä sanoisin, että vuositasolla se säilyy vakaana, eli Centervoi on aika vakaata kasvua tehnyt. Kvartaalitasolla tulee enemmän heiluntaa, eli siinä missä Ikare toimittaa tuhansia mittareita vuodessa ja niiden hintaluokka on muutama tuhatta ja sitten on vielä tämä anturimyynti, mikä jauhaa tasasta liikevaihtoa, niin Centervoissa tuotteet maksaa niin kuin korkeimmillaan 40 000 euroa ja yksittäiset tilaukset saattaa olla useita miljoonia euroja, niin silloin
niin kuin kvartaalitasolla, jos siihen osuu isoja tilauksia, niin, niin voi tulla heilahteluita, mikä pitää jatkossa huomioida. Mutta se nähdään sitten tässä, kun päästään näkemään käytännössä sitä sentteruen kehitystä, niin nähdään, miten voimakasta se heilunta on. Nyt meillä on vasta parin kuukauden data saatavilla, mutta so far näyttää aika hyvältä niin kuin tämän vuoden osaltakin tuo sentteruen kehitys, eli siellä kasvu jatkuu. Puhutaan vähän iCareista. Mitä uutta raportissa löytyy meidän vanhasta syömähampaasta? Joo, eli viimeksi kun 2 vuotta sitten tehtiin tämä laaja raportti, sehän oli hyvin pitkälti iCareen keskittyvä. Muutama olennainen asia, mikä iCareissa on tapahtunut. No ensinnäkin pakko sanoa, että se on niin kuin mahtavaa, kun sä voit 2 vuotta mennyt aikaa ja sä voit suurin piirtein niin kuin luet sen raportin ja toteat, että no ei tässä hirveästi edes tarvitse muuttaa asioita. Eli palataan siihen, että miten ennustettava ja toisaalta niin kuin hidasliikkeinen tämä toimiala on, niin se on sijoittajan kannalta tietty hyvä. Icaressa yksi olennainen on se, että 2 vuotta sitten tiedettiin, että Jenkeissä päättyy yksi olennainen Icaren patentti ja oli riski, että Jenkeissä Icare saa ensimmäisen kilpailijan tälle, joka hyödyntää tätä samaa Icaren patentoimaa RPT-teknologiaa. No nyt ollaan nähty, että sitä kilpailijaa ei tullut. Se olisi tullut jo, jos se olisi tullakseen. Eli tavallaan tämä kilpailuuhka siirtyi kauemmaksi ja nyt käytännössä aikaisintaan 2023 on se vuosi, jolloin Icare meidän näkemyksen mukaan saa aikaisintaan sen niin kuin samaa teknologiaa hyödyntävän kilpailijan. Sitten se on eri asia, että miten hyvin se tulee menestymään, koska se patentti ei ole ainoa peli tässä. Mutta se on yksi. Toinen on se, että kyllä tämä Icaren markkinapotentiaali globaalisti on osoittautumassa suuremmaksi kuin mitä 2 vuotta sitten arvioitiin. Eli toisaalta tämän niin kuin laitteen käyttäjäkunnat laajenee jatkuvasti, eli tullaan sieltä silmälääkäristä, optikoihin, yleislääkäreihin, terveysasemiin ja niin edespäin. Me ollaan nähty, että se tuo kasvua ja tavallaan tämä glaukooman seulonnan yleistyminen, niin nyt arvioitiin, niin kuin, nämä on vaan pallokenttää, mutta että markkinapotentiaali olisi 100-200 miljoonaa euroa globaalisti ilman home-tuotetta. Home-tuotet tuo siihen sitten merkittävän lisäpotentiaalin. Mutta että jos katsoo tällä hetkellä Icarea, niin esimerkiksi Icaren laitteella tehdään meidän arvion mukaan 20 miljoonaa mittausta vuodessa tällä hetkellä. Globaalisti diagnosoituja glaukoomapotilaita on 75 miljoonaa. Ja sitten ne, joita ei ole diagnosoitu, niitä on toiset 75 miljoonaa. Eli jos otetaan tämä 150 miljoonaa, peilataan sitä siihen, että paljonko iCaren mittareita tällä hetkellä globaalisti käytetään, se reilu 20 miljoonaa mittausta vuodessa, niin tästäkin esimerkiksi nähdään se, että tai tämä kertoo meille sen, että tavallaan globaalilla tasolla me ollaan vielä Icaren niin kuin matkalla tavallaan aika alkuvaiheessa, vaikka se on jo nyt niin, kuin, niin hieno ja iso ja hyvää tulosta tekevä yhtiö, niin kyllä siellä niin kuin tässä syömähampaassa riittää vielä potentiaalia ja se saturaation ja kiristyvän kilpailun niin kuin, hetki, niin se on ehkä siirtynyt aiempaan arvioon nähden niin kuin kauemmaksi tulevaisuuteen. Et tässä on vielä useita vuosia aikaa, kun Icare pystyy kasvamaan hyvää vauhtia kannattavasti ilman olennaista kilpailua. Tämä on aina hienoa, kun saturaatiopiste vaan siirtyy vuosi eteenpäin. Mitä kuuluu näille aiheille Kutika ja Venti? Ja niiden painoarvo sitten tässä puolen miljardin arvoisessa talossa. Joo, ne on molemmat edenneet ilmeisesti ihan suunnitelmien mukaisesti. Tämä on mun käsitys. Toki nyt kun Reveniosta tulee tämmöinen silmäsairauksiin erikoistunut toimija, niin ne jää siitä portfoliosta vähän irrallisiksi. Samaan aikaan yhtiöllähän ei ole mikään kiire irtautua näistä tai myydä niitä. Et mä oletan, että niitä kehitetään hyvin pitkäjänteisesti ja niistä irtaudutaan silloin, kun se on omistajien kannalta optimaalista. Onko se sitten tänä vuonna vai 5 vuoden vai 10 vuoden päästä, niin en tiedä. Mutta olennaista niissä on se, että jos Revenion nykyinen markkina-arvo on se 0,5 miljardia, sanotaan, että hyvässäkin skenaariossa niin näiden arvo voisi olla ehkä 50 miljoonaa. Itse osien summassa arvotin niitä muistaakseni
sinne 25 miljoonaan karkeasti näiden molempien yhteenlaskettu arvo. Eli jos laitetaan kontekstiin, niin puhutaan ehkä maksimissaan 10% revenion markkina-arvossa. Toki niissä on myös sitä pitkän aikavälin potentiaali, jos niistä tulee jättimenestyksiä, mutta siihen nyt en tässä vaiheessa ei ole niin kuin, ehkä relevanttia laittaa kovin suuria odotuksia, kun ne on niin alkuvaiheessa. Mutta tämä on tavallaan hyvä muistaa konteksti, että kun arvioidaan Ventikaa ja Kutikaa ja niiden potentiaalia, niin suhteuttaa sen siihen, mikä niiden painoarvo revenion markkina-arvossa on, niin sen voi todeta, että se on hyvin, hyvin pieni. Jep, ei niin kuin, älkää laittaa 90% aikaa, kun analysoitte revenue. Joo, niin olennaisempaa on keskittyä Ikareen ja Centervueheen ja niiden integraatioon. Joo. Sitten puhutaan, tämä on ihanaa, kun analyytikko on noin innoissaan yhtiössä. Tässä saisi olla useammassakin yhtiössä, mutta riskit, ne on aina hyvä pitää mielessä. Joo, tietysti tässä on, yhtiöllähän on tämmöinen niin kuin hanhi, joka munii niitä kultamunia. Mm. Ja tietysti nyt pitää katsoa tarkkaan, että siitä hanhesta pidetään hyvää huolta, että se pysyy terveenä ja elinvoimaisena ja sillä on mahdollisimman pitkä ikä sillä hanhella. Tai no nyt voisi sanoa, että tässä on niinku useampi hanhi, jotka siellä tarhassa, jotka niitä kultamunia munii. No tietysti tässä on tullut iso muutos, yhtiön strategia menee uuteen vaiheeseen, on tullut johtajamuutos ja näiden tiettyä epäjatkuvuuttahan tässä tietysti tulee isot muutokset, aina tarkoittaa niitä. Nyt katsotaan, että miten nämä Centervue-yrityskaupan integraatio onnistuu, miten johtajasiirtymä onnistuu. Sitten muuten niin riskitasot, niin tässä on poikkeuksellisen vähän riskejä, jos miettii, niin kuin business on erittäin defensiivistä, kilpailulliset vallihaudat on erittäin vahvoja, liiketoiminta tuottaa hyvää vakaata kassavirtaa, sijoittaja ei kanna mitään olennaista niin kuin tuotekehitysriskiä. Tässä on myöskin tämä riskiprofiili on poikkeuksellisen alhainen, mikä on tietysti sijoittajan kannalta hyvä asia. Joo. Yleensä yritysostot, niin ne voisi useammat jättää välistä, niin pörssi olisi parempi paikka, mutta tässä tapauksessa tämäkin vaikuttaa yksisesti vaan lupaavalta. Plus Hildenillähän on pitkä kokemus. No kyllä mä oon tässä vähän niin kuin silmiäni hieronnut, että miten se saatiin niin edullisella valuaatiolla ostettua se Centervue. Että onko siellä jotain, mutta ei, nyt pitää on tonkinut ja ensimmäisiä lukuja saatu, niin se vaikuttaa kyllä edelleen oikein hyvältä se Centervue-kauppa. Ja tosiaan niin kuin sanottu Timo, joka lähti vetämään sitä integraatiota, niin hänellä on erittäin laaja kokemus vastaavien integraatioiden tekemisestä aiemmassa työssään, niin se pienentää sitä riskiä. Mutta joo, totta kai niin kuin yrityskauppoihin liittyy aina omat riskinsä. Sitten viimeiseen kohtaan, eli osakkeen arvostus. Varmaan tähän liittyy ne isommat kysymykset, ettei tämmöisestä tule maksettua liikaa. Mitä sä näet osakkeen arvostuksen nyt? Joo, tosiaan P-luku on jälleen kerran se 40. Sehän on ollut, siis reveni on melkein jatkuvasti hinnoiteltu P40 viime vuodet, useamman vuoden peräkkäin. Ja sitten koko ajan ollaan siinä, että no tämä on tosi kallis, kun tämä on P40, mutta kun se tuloskasvu on tullut sieltä läpi ja kun se tulee, niin se kerroin kannattaa maksaa tai sen niin kuin pystyy maksamaan. Eli mä en siitä 40 PE:stä ole huolissani niin kauan, kun tulos kasvaa 30% vauhtia, miltä se tällä hetkellä näyttää, että se lähivuodet osakekohtaisen tuloksen kasvu on 30% tasoa. Toi Centervue vielä aika olennaisesti kiihdyttää sitä osakekohtaisen tuloksen kasvua. Eli niin kauan kuin tuloskasvu kestää, niin korkeat arvostuskertoimet ollaan valmiita hyväksymään ja tavallaan katsoo tätä pitkää tarinaa myöskin, jos katsoo lyhyttä aikaväliä, joo, tuntuu korkealta, mutta sitten jos katsoo muutaman vuoden päähän,
tämän tuloskasvun jatkumista, niin, niin jälleen kerran ne kertoimethan tulee sieltä aika nopeasti, nopeasti alas. Ja sitten tässä kun alkuun mainitsin tämän niin kuin sijoitusprofiilin, miten vahva, vahva se on huomioiden kaikki niin kuin alhainen riskitaso ja kilpailuedut ja kassavirta ja näin edespäin, niin, niin kyllähän tämmöisestä assetista pitääkin maksaa korkeat kertoimet. Sehän on ihan päivän selvää, että et sä ei tule sellaista päivää, tai no nyt pitäisi puhuta, mutta ei tule sellaista päivää, kun tällaisista yhtiöistä niin kuin maksetaan PE10, että ei, niin. Ei niin kuin, tavallaan tämä markkina on sitä, ja kyllähän sektorin yhtiöitä muutenkin hinnoitellaan todella korkeilla kertoimilla, ja sille on syynsä, se on... Tällä alalla on niin vahvat pitkän aikavälin niin kuin rakenteelliset kasvuajurit on väestön ikääntymisen kautta ja sitten toisaalta tämä on defensiivinen toimiala. Et tietysti tämä on niin kuin myöskin toimialana sellainen, missä on sijoittajana hyvä olla mukana ja mitä niin kuin kannattaa löytyä salkusta. Joo. Kiitos Mikael kommenteista. Istutaan kyydissä ja nautitaan näistä kultamunista. Ja kyllä tämä nyt niitä riskejäkin on tässä kaikkea, joku yritys ostaa toimarivaihdosta ja muuta, niin mietitään niitäkin, unohdetaan niitä. Käykää seuraa revenueinteress.fi ja lukee tosiaan se laaja raportti löytyy sieltä kanssa. Kaikille kivaa syksyn jatkoa, lukee analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja. Moi moi.